Rommel, erämaan kettu. Jaa. Rommelin oli panssareidensa avulla puhkaistava Maginot-linjaan aukko. Hänellä oli ainoastaan yksi ongelma. Linjan ja heidän välissään oli kokonainen ranskalaisdivisioona. Silloin Rommel kekkasi. Hän käski sotilaansa laittamaan vaunujen ulkopuolelle valkoisia lippuja. Ranskalaiset eivät tienneet mitä tehdä ja ihmeissään he antoivat saksalaisille panssareille tien. Illalla Rommel joukkoineen oli Maginot linjalla ja raivokkaasti taistelen ja puhkaisivat reijän linjaan jatkaen kulkua Ranskan ytimeen. Hurraa! Suojaudu! Se on mun sisko! Tiedätkö, miten se kuoli? Ai Rommel vai? Hitleri pakotti sen juomaan myrkkyä. Miksi? Se pelkäsi, että se olisi uhka sille. Tiedätkö, miten Houdini kuoli? No, Se antoi joskus ihmisten lyöstä palleja, kun sillä on niin mahtavat vattaliakset. Sitten yksi tollo oli varoittamatta ota sitä palleja. Se umpisuoli puhkesi ja se kuoli muutaman päivän päästä. Se on yhtään valmistautunut. Äkkiä nyt mulla tulee kusetousu. Minun pappata on ollut oikeasti soassa. Siitä olisi tullut Mannerheimin ritaaritielle. Ja käväsen kusella. Den där finnen är här igen. hur rasist. Mun täytyy lähteä nyt. Moikka. Hälsningar till arslet. No. Nahan on. Anna se pullo tänne! Vie äiti. Esko, tuo takas. Esko! Esko nyt mie, en oo kotiin vielä tukolla. Ota ne piti vaan. Ai niitä. Ei. No, oikeesti. Ota vähän. Kato Juhani näitä käsiä. Nämä ovat työmiehiä. Paskaset ne ainakin! Vaan että ylitöissä. Väsyksi olet raukkata sitten raatan. Sun poikasta se on ressukka. Onko se mun poika vai et? Uskalla yhtä painematsia isänsä kanssa ottaa. Siellä olet kännissä ja mie! Vaikka mie on kuinka kännissä, niin mie on sentään aikainen ukko. Ja tommonen naasikka. Ja tommonen nassikka. Anna sen voittaa. Älä siellä vai mun tähän, tuki. Uhkuks? Mitä minun pitäisi uskoa? Et siellä olet ikäloppu! Saatana. Katsotaan. Ymmärrätkö että ne voisi taittaa sut vaikka niskat poikki? Älä sinä tulkuta, näytä sitten. Älä mennä. Varoita sen löytää. Ai, itse asiassa. Ai, saatana. Anna niskan poikki. Ai. Siis minä olen tehnyt niin paljon töitä elämässäni näillä käsillä, että te ette pysty tätä ikinä kuvittelemaan. Tulkaa auttamaan! Joo, ei se pääse tulleen töihin tänä päivänä, on se niin huonossa kunnossa. Ei kun lentsu. Makkaa vaan pysty kryykääkään kääntämään. Vie se sille. Mulla oli itsellä ihan sama viime viikolla.
Miten se meni se tuo Sassu? Saatana hirveä ääninen. Se onkin teidän talon kohdalla. Kolme ja puoli. Onko tää emäntä kuollut vai missä se on? Se oli suomalainen. Sitten isä sanoi, että siksi se lähti. Olisi tullut takaisin, mutta ei isä päästänyt. Se sanoi, että suomalaiset on hutsuja. Ei mä näitä ainakaan. Hätyykin tästä lähteä. En mua saatana tänne jätä. Terve. Ei oota. Terve. Var ska du gå? Du går ingenstans. Du är död! Låt honom vara! Jag är helt okej. Låt honom vara! Jag är helt okej. Jag är helt okej! Fattar du? Saat sen. Silloin kun Houdini teki kuuluisan vapautumistemppunsa, se hyppäsi sillalta jokeen. Kahlettu. Vapautti itsensä veden alla satapäisen yleisön edessä. Pelkällä tahdonvoimalla. Aattele. Ja ihmiset hurras. Kysymys on tahovoimasta. Usko pois. Ethän se sano äsken itteeskään vappaaksi. Sainhan. Sieltä tulikin aukasta. No joo. En saa sanaakaan tahovoimasta. Se Juhani on. Kartsalla kai. Sitten siellä saat mennä hakemaan sen. Kartsaltako? Mistä mie sen sieltä löy? Isään. Mutta saunumassa. Helvetti sillä taas on. No, Kaaju. Kuka se keskustalainen ehdokas? Kuka se keskustalainen Sun siellä? kuuluu kaatua, kun mie ammun. Se olikin pystyy kuollut ryssä. Ja siellä sinä enää ryssyttelet. Urkki ja Reesne vielä nykyään parhaat kaverit. Se on pojat sillä lailla, että tällä paikalla on sojittu niin paljon, että tuo veri nousee vielä huuruna meidän unleenkin. Ahas. Taisi tulla tehdä luottamusmiehelle lähteä. Olisiko sulla, Jouni, jotain kulkupeliä? Onko iskä kippeä? Kato. Taas se menee sinne. Minne? Mie Esko koskaan kertonut sulle sitä vapaa armeijan hommaa. Vaikka kuinka monesti. Se kerroi, että pappa oli pommikoneen ampuja ja että se ampui alas 25 venäläistä hävittäjää ja yhden pistolla patiitlo. Ai niiks mie kertoa? Jahas. Entäs sen, ettei sille koskaan annettu siellä mitään mitään? Se kerroi, että se olisi saanut mitalleja, mutta se ei ottanut niitä. Ei nyt sie kyllä muistat väärin. Katoppa, kun sillä oli semmonen komppanian päällikkö, joka vihasi sitä. Se halusi ottaa kaiken kunnian itselleen. Miksi se vihasi? En tiedä.
että vuosien varrella se on kalvanut pappaas enemmän ja enemmän. Mummos kuoleman jälkeen se ei ole muuta tehnyt, istunut kamarissa kansataistelilehtiä lukemassa. Katsopa, niiden kone ammuttiin alas Venäjän yläpuolella. Ja kaikki sen kaverit kuoli ja pappas putos Venäjän puolelle. Ja se kuule harhaili siellä metikössä ja perkeleitä jostain takkaa jälkikoirien kanssa. No nehän sai sen kiinni ja vei sitten vankilaan. Sitä kuule kidutettiin siellä ja sille syötettiin vakaa mitään paskaa. Mitä paskaa sille syötettiin? Semmonen pappa sulla. Ja katsoppa tuolla metikössä on ihan oikeasti alasammuttu venäläinen pommikone. Niitähän on Suomen mettät täynnä. Marjareissulla saa varoa, ettei revi persettään potkurilla pois. Ja sinne se aina menee istumaan ja muistelemaan. Se oli karmea juttu. Ja aina se lennon vuosipäivänä sitten kussee alle. Hyvää yötä. Mikä mies? Onko pappa täällä? Kapu, meillä on täällä Jänis. Mitä tehdään, heitäkö ulos? Jänis! Jänis! Heitä ulos! Kääntykää, te voitte vielä pelastua! Lähes nyt vaan Vekara suosiolla. Tää on aikamiesten hommia. Tää tamputaan koko ala! Joskus asioiden vaan pitää tapahtua, niin kuin niiden pitää tapahtua. Tajuatko? Patrikellen kotona. Osaathan siellä suomea. Kuka on väittänyt jotakin muuta? Patrik, Patrik varmasti sanoi, etten mie puhu suomea. Se on eri asia. Se on lääkärissä. onko se kippe? On. Kerro, että mie kävi. Haluais kokeilla? Joo. Älä hässyä ilman jousta ensin tietenkin. Pane silmät kiinni. Japanilaiset mestarit harjoitteli jousella ammuntaa sillä lailla, että ne treenaa ensin koko ajan ilman oikea jousta ja nuolta. Sinun häytyy kuvitella, että tuo mailla olisi oikea jousi ja tässä olisi nuoli. Niin, että siinä lopulta tunnet ne keisä. Käsitäksiä? Sitten sinun häytyy kuvitella maalitaulu. Kuvitele, että sie, jousi, nuoli ja maalitaulu oletta yksi kokonaisuus. Siihen sitä menne puolikin tiima. Tee aivan rauhassa. Mä olen tässä lähellä hiljaa koko ajan.
Vad tror han att han gör? Hei, Pekka tota. Hei, haluatteko nähdä pornologua? Vem vill ha mackor? Sluta! Men lägg av, du är för liten. Du kan inte kolla på sånt här. Jag ska kolla. Nej. Pekkan tulee! Ta av dig skorna. Vem är det där? Det är min kompis. Mie voin kyllä maksaa. Va? Är det en finne? Se oli Helenen syy. Älä viitti. Mutta se on totta. Patrik, hallå, du. Säg åt honom att han aldrig kommer hit mer. Hör du? Och att han inte har någonting med dig att göra. Säg det. Niin sä olet mulla enää yössä. Entä se elokuva? Kysy isältäsi. Tuo minun polvi pitää leikata. Siinä on reuma. Toinen lumpi on mäsänä. Jos se jotain tehdä, niin se on parin vuoden päästä poissa pelistä. Vertaappa siihen toisiin. Toinen on ihan terve toistaiseksi. Eikä ole puhunut mitään, vaikka sillä on ollut kipuja jo monta vuotta. Aikuinen mies, joka paskasta valita. Ei se tuokaan ihan viisasta ole. Nyt se saa varsinaisen säälittelyaiheen. Tästä valitusta saadaan kuunnella seuraavat 2-30 vuotta. Samanlainen poika kuin isäsetkin. Joka vuosi suoli laukeerakin helvetin kunnia vuosipäivä. Sota on loppunut yli 30 vuotta sitten, mutta tuosta ukosta ei ole tullut takaisin kuin kroppa. Pää on yhä siellä. Ja tuo toinen ei suostu pesemään isänsä kusisia kalsareita, kun se hajujuili. On niin herkkänen. Sitten kun jotain piettyy. Minä alan vaikka keräämään käpyjä, että saa jostain sitä omaa rahaakin. Suomussalmellakin 44. Oli niin mahdoton tykistökeskitys. Ukkoja katosi taivaalle. Alassato kikkeleitä. Niin kuin pieniä käpyjä. Olisi varmaan pitänyt ottaa se leksa silloin. Mikä ihmeen leksa? Nyt se otti kengät. Ja takin ja laukun.
Se täytyy olla Raution Leksa, josta se puhuu. Vai olisiko se ollut tuo? Mikä helvetti tuon nimi oli? Kohopraksi sitä kututtiin, kun se aina piti päätään näin. Ei kai sille ole vaan sattunut mitään. Noin se äitikin huolehtii aina, kun sä oot juopottelemassa. Olisiko se kuori? Siellä kuorit nää paistaa. No mitä tehdään, pojat? Tuosta voi aloittaa. Hyvä, että tulit. Kuinka kauan on ollut poissa? 2 päivää. 2 ekaa vuotta on vaikeammat. Isä on aivan hermo. Niin munkin isä oli. Entäs se reuma? Lasten leikkiä, ei siihen kuole. Toista se olisi, jos siellä olisi vaikka syöpä. Kerropa, miten niissä juttu oli muka silloin Helenen syy. Se kasti mulle yhden jutun ja usutti ne tyypit minun kimppuun. Minkä jutun? Hei kato, tuolla sen taas menee. Se menee kattoo sitä pommikoneen raataa, minkä se ampuu pistolla alas. Minkä jutun se Helene kosti? Se ei kestänyt sitä, että mie rakastanut sitä. Valehtelet. Joo. Vanno, et kerro kellekään. Kerro mitä? Niin kuin tiedät, siinä täällä lähellähän on se vaja. Se otti minua käestä ja vei sinne. Ja vielä saa turpaa. No ei sitten. Kerro. No en kerro, jos et kerran kestä. Lupaan kestää. No se vei minut sinne ja risui vaatteet ja sitten me oltiin ihan niin kuin ne siinä filmillä. Noin sekin suuttu. Suotin mennä sen kanssa naimisiin. Mikä häpeä. Mie luppaan olla rehvastelematta, jos siekkä et kerro tästä kellekään. Ees Helenelle. Mimmosta se oli? Se oli aika villi homma. Onko sulla olisi ollut semmonen pieni pesukone sisään? Pesukone? Pesukone. Älä nyt rupee vittuille! Se täytyy joskus ensin siivottaa. Bruce Lee! Älä siivuta sormias. Eikö se mukaan tykkää verimakkarasta? Anna isäs. Äiti potkas paljon lujempaa. Pesukone halaa, pistä se kiinni! Ei se ole pesukone halaa, kun tuo toinen! Tämä menee! Esko, hae rättejä, heti! Ei tää mene kiinni! Tää menee tänne lattian väliin tänä vesi. Tässä. No ei niin! Minä sanoin kyllä rättänä, mutta käy ne nämä! Äitin parhaat lakat. Hae Esko lisää. Äiti tappaa sitä. Nämä on kaikki ihan märkiä. Ei. Vuosipäivä. Solot. Saa tulla! Varokkasi. Vedät sinä alle käteen. Kuinka pitkä? 4 minuuttia. Elokuvan nimi on Maginot-linjan taistelu. Ei maksampaa pakki. Oliko se 100 Petkenmäen jälkeen? Isä poltti sen. Joka ruudun. Vahingossa.
Tämähän on hieno. Tämän päälle ei kyllä enää mitään korkkimattoja laiteta. Aino on löytynyt joesta. Ukkunen. Varokaa hei, siellä on lampaan paskaa ja paljon. Minä en koskaan kyennyt sanomaan sulle ääneen, että minä rakastan sinua. Ilmeisesti kyseessä on reumasta johtunut jäykistyminen ja siitä aiheutunut sillalta putoaminen. Mikä nyt? Mullakin on vissiin reuma. Sä olet nukkunut vaan kätes päällä. Ravista sitä. Tämä on hieno. Tähän ei kyllä enää mitään korkkimattoja laiteta. Tuommoisen kukkasen poimin tuolta maantien laajasta. Äiti! Vau! Vaihtonappikset!